No niin, tehdäänpäs nyt pieni kauppakassivideo sitten. Tai ei tää nyt mikään niin vaatimatonkaan kauppakassi ole. Nimittäin tää on tämmönen niinku tota pilkkireppu tai tämmönen oikeastaan, että katsotaan nyt mitä sitten mä oon sinne laittanut kauppareissulle. Elikkä ensinnäkin täällä on yksi tämmönen Minimanin pussi. Ja siellä on yksi, kaksi ja kolme pakettia näitä SP-tandereita. Tämmösiä. Ja sitten yksi tämmönen bingo. Yksi bingo. Kaliberi on 7/22 millinen. Ampuu 20 metrin korkeuteen ja kestää 16 sekuntia. Tää makso kuitenkin joku noin 5 euroa tai vähän ylikin 5 euroa taisi maksaa, niin 16 sekuntia kestää ja maksaa jonkun yli 5 euroa, että ei vittu kyllä mitä paskaa oikeesti. Nää nyt sentään kun ampuu, niin nää makso joku, oliko se 10 euroa yhteensä, niin näitähän nyt voi ampua varmaan jonkun yli puoli tuntiakin vähintään, että sillain kyllä oli parempi juttu noi. Ja sitten täällä on toinen minimassin kassi täällä. Ja täällä on sitten tota maksalaatikkoa, siellä oli aika halavalla, niin mä ostin oikein rusinatonta maksalaatikkoa, niin yksi, kaksi, ja en oikeastaan enempää sitä sitten ostanutkaan. Sitten mä ostin vielä vähän tämmösiä pikalukkovöitä johonkin tämmöstä, ja ei siinä muuta tullut ostettua, niin palaillaan sitten myöhemmin. Heippa!